On myöhä yö, kaupunki on hiljainen. Ulkona valot hehkuvat himmeästi ja monet ihmiset jo nukkuvat, mutta minä istun yhä toimistossa. Yksin. Edessäni on kannettava. Numeroita, taulukoita, voittoja, tappioita. Elämäni mahtuu näihin lukuihin. Tuijotan näyttöä, mutta en tunne mitään. Ei ylpeyttä, ei iloa, vain painetta. Tiedätkö tunteen? Yhä enemmän painetta. Olen toimitusjohtaja. Olen saavuttanut paljon. Iso toimisto. Hyvät tulot. Toisten kunnioitus. Moni sanoisi, että olen onnistunut. Mutta rehellisesti, se ei tunnu siltä. Se ei tunnu koskaan riittävältä. Kun saavutan tavoitteen, ajattelen heti seuraavaa. Kun tienaan enemmän rahaa, haluan vielä lisää. Se ei lopu. Päässäni on vain yksi ajatus. Sinun on mentävä eteenpäin. Et saa pysähtyä. Suurin tavoitteeni on selvä. 1 000 000. Olen lähellä. Todella lähellä. Sanon itselleni joka päivä. Kun saavutan sen, olen onnellinen. Sitten voin vihdoin olla rauhassa. Mutta syvällä sisälläni on hiljaista. Tyhjää. Istun täällä toimistossani keskellä yötä ja kysyn hiljaa, miksi menestys tuntuu niin tyhjältä? Minulla on kaikki mitä halusin ja silti tuntuu, kuin minulla ei olisi mitään. Päiväni alkaa aikaisin, aivan liian aikaisin. Jo ennen auringon nousua tartun puhelimeen ja näen heti sähköposteja, viestejä ja uusia ongelmia. Pääni täyttyy sekunneissa, enkä saa hetken rauhaa. Nousen, mutta kehoni tuntuu raskaalta, kuin en olisi nukkunut lainkaan. Menen kylpyhuoneeseen ja vilkaisen peiliin. Pysähdyn hetkeksi. Silmäni näyttävät väsyneiltä ja kasvoni tyhjiltä. Kysyn hiljaa, milloin aloin näyttää tältä. Mutta työnnän ajatuksen pois, sillä minulla ei ole aikaa. Alhaalla odottaa jo seuraava tapaaminen ja minun on toimittava. Toimistossa kaikki on äänekästä ja nopeaa. Ihmiset puhuvat, puhelimet soivat ja jokainen haluaa minulta jotakin. Kuuntelen, vastaan, päätän, mutta en tunne enää mitään. Se on kuin elokuva, joka toistuu joka päivä. Lukuja, painetta ja odotuksia. Yhä enemmän odotuksia. Välillä näen viestin vanhalta ystävältä. Hän kirjoittaa, ettemme ole nähneet pitkään aikaan ja kysyy, haluammeko tavata. Luen sen, mutta en vastaa. Ajattelen myöhemmin. Kuten aina. Illalla istun taas yksin toimistossa. Kaikki ovat lähteneet, mutta minä teen vielä töitä. Päätäni särkee ja hartiani ovat raskaat. Silti jatkan, koska sanon itselleni, että tämä on menestyksen hinta. Mutta syvällä minussa kasvaa hiljainen ajatus. Entä jos olen väärällä tiellä? Menen vielä kerran kylpyhuoneeseen ja katson taas peiliin. Tällä kertaa kauemmin. Näen itseni, mutta tunne on vieras. Kuin olisin joku toinen. Ja sanon hiljaa, tämä en ole enää minä. Tänä aamuna jokin on toisin. Mä herään, mutta kehoni tuntuu raskaalta. Käsivarteni ovat väsyneet ja pääni on tyhjä ja meluisa samaan aikaan. Nousen hitaasti istumaan, mutta minua huimaa heti. Hetken ajan näen kaiken sumeana. Tartun sängyn reunaan ja vedän syvään henkeä. Sydämeni hakkaa nopeasti, aivan liian nopeasti. Ajattelen, ehkä se on vain stressiä. Kuten aina. Nousen silti ylös, pukeudun ja lähden töihin, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Toimistossa istun pöytäni ääreen ja katson ruutua. Lukuja, sähköposteja, aikatauluja. Kaikki kuten aina. Mutta yhtäkkiä minua huimaa taas. Käteni tärisevät hieman. Yritän pysyä rauhallisena, mutta sydän hakkaa kovaa rinnassa. Nousen, mutta jalkani tuntuvat heikoilta. Hetkeksi tunnen pelkoa. Todellista pelkoa. Menen myöhemmin lääkärille. Hän katsoo minua pitkään ja sanoo rauhallisesti, kehosi on uupunut. Sinun täytyy hidastaa. Jos jatkat näin, tilanne pahenee. Ehkä hyvin pahasti. Kuulen hänen sanansa, mutta en halua uskoa niitä.
Päässäni ajattelen vain työtäni, tavoitettani, rahaa. Olen niin lähellä, en voi nyt pysähtyä. Lähden vastaanotolta ja palaan takaisin toimistoon. Kaikki minussa sanoo, että minun pitäisi lopettaa. Mutta sivuutan sen. Sanon itselleni, minulla ei ole aikaa olla heikko. Se alkaa hitaasti, enkä ensin juuri huomaa sitä. Yksi asiakas peruu tapaamisen ja pian sen jälkeen tulee sähköposti. Yksi sopimus pysäytetään. Luin viestin monta kertaa ja ymmärsin sen, mutta en halunnut uskoa. Ajattelin, että se on vain pieni ongelma ja jatkoin töitä kuten aina. Mutta seuraavana päivänä tulee uusi viesti, toinen asiakas lähtee ja vielä yksi projekti päättyy. Sydämeni käy raskaaksi ja avaan numerot ruudullani. Ne näyttävät huonommilta kuin ennen ja yritän tarkistaa kaiken, mutta mikään ei parane. Tilanne pahenee koko ajan. Päivät muuttuvat kiireisiksi, tiimini hermostuu ja kaikki kysyvät, mitä teemme nyt. Yritän pysyä rauhallisena ja sanon, että kaikki on hallinnassa, mutta sisälläni kasvaa pelko, jota en voi pysäyttää. Öisin en saa unta, makaan pitkään hereillä ja ajattelen vain ratkaisuja, rahaa ja tappioita. Tunnen, kuinka kaikki karkaa käsistäni, enkä hallitse enää mitään. Eräänä aamuna istun taas ruudun ääressä ja näen, miten numerot laskevat edelleen. Tuijotan niitä, enkä liiku. Tuntuu kuin jokin sisälläni murtuisi. Kaikki, jonka eteen olen työskennellyt niin kauan, katoaa hitaasti silmieni edessä. Nojaudun taakse, hengitän syvään ja huomaan, että toimistossa on aivan hiljaista. Ensimmäistä kertaa en ajattele, mitä voisin tehdä, vaan vain sitä, että menetän kaiken. Päässäni nousee uusi kysymys. Jos kaikki katoaa, mitä minusta jää? Seuraavana päivänä istun taas toimistossa, mutta nyt kaikki on toisin. On hiljaista, liian hiljaista. Yksikään puhelin ei soi, yhtään sähköpostia ei tule, kukaan ei koputa ovelle. Istun vain paikallani ja kuulen oman hengitykseni. Ennen olisin toivonut juuri tällaista rauhaa, mutta nyt se tuntuu raskaalta, melkein tyhjältä. Katson näyttöäni, mutta minulla ei ole enää mitään tehtävää. Ei lukuja, jotka työntäisivät minua eteenpäin. Ei tavoitetta, joka ajaisi minua. Vain hiljaisuus. Nojaudun taakse ja katson ikkunasta ulos. Kaupunki liikkuu yhä. Ihmiset menevät töihin, autot ajavat ohi, kaikki jatkuu kuten aina. Vain minä seison paikallani. Ensimmäistä kertaa vuosiin en tiedä, mitä tekisin. Otan puhelimeni käteeni ja katson sitä. Ei yhtään soittoa, ei uutta viestiä. Ennen se oli tärkein työkaluni. Nyt se vain makaa siinä. Hiljaa. Lasken sen hitaasti takaisin pöydälle. Päässäni nousee kysymys, jonka olen pitkään työntänyt pois. Kuka olen ilman työtäni, ilman rahaa, ilman painetta, ilman tavoitteita? Minulla ei ole vastausta, ja juuri se pelottaa minua. Nousen ja kävelen hitaasti toimiston läpi. Kaikki näyttää samalta, mutta tuntuu vieraalta. Työpöytäni, paperini, tyhjät tuolit. Tuntuu kuin näkisin paikan, joka ennen oli minun. Istun taas alas ja tunnen jotain, mitä en ole tuntenut pitkään aikaan. Rauhaa. Mutta tämä rauha ei ole kevyt. Se on raskas ja hiljainen. Ja syvällä sisälläni alkaa kasvaa jotain. Hidas oivallus, jota en vielä täysin ymmärrä. Lähden toimistosta ja astun ulos. Ilma on viileä ja vedän syvään henkeä. Kävelen hitaasti katua pitkin, ilman määrää. Ensimmäistä kertaa minulla ei ole suunnitelmaa. Ei sovittuja tapaamisia. Ei painetta. En tiedä, minne minun pitäisi mennä, joten jatkan vain eteenpäin. Muutaman minuutin kuluttua saavun pieneen puistoon. Istun penkille ja katson eteenpäin. Ihmisiä kulkee ohi. Jotkut nauravat, toiset ovat hiljaa.
Kaikki näyttää tavalliselta. Vain minä tunnen oloni erilaiseksi. Vieressäni pieni lapsi leikkii pallolla. Se nauraa kovaa ja juoksee edestakaisin. Hetken katselen vain. Sitten lapsi pysähtyy ja katsoo minua. Se tulee muutaman askeleen lähemmäs ja kysyy, miksi olet surullinen? Olen yllättynyt. En sano mitään. Minulla ei ole vastausta. Lapsi katsoo yhä, sitten se vain hymyilee ja juoksee pois. Tämä pieni hymy jää mieleeni. Istun hiljaa ja ajattelen. Milloin viimeksi hymyilin? Niin. Ilman syytä. Ilman painetta. Muistan menneet ajat. Ne hetket, kun en vielä miettinyt rahaa. Ne hetket, kun vain elin. Muisto sattuu, mutta se tuntuu myös lämpimältä. Hitaasti ymmärrän jotakin. Olen yrittänyt niin kauan saada enemmän, että unohdin sen, mitä jo oli. Olen aina siirtänyt elämäni eteenpäin. Sanonut aina, myöhemmin. Mutta tuo myöhemmin ei ole koskaan tullut. Istun tällä penkillä ja huomaan, että olen kadottanut jotain tärkeätä. Ja ehkä nyt on hetki löytää se uudelleen. Jään vielä pitkäksi aikaa penkille ja katson taivaalle. Pilvet lipuvat hitaasti ohi ja kaikki tuntuu rauhalliselta. Sisälläni tulee myös rauhallisempaa. Ensimmäistä kertaa vuosiin en tunne painetta. En ajattele rahaa. En ajattele tavoitteita. Ajattelen vain elämääni. Aikaa, jonka olen menettänyt. Ihmisiä, joita olen sivuuttanut. Ja itseäni. Nousen hitaasti ja jatkan matkaa. Askeleeni ovat rauhalliset. Minulla ei ole kiire. Tunnen maan jalkojeni alla ja ilman ihollani. Pieniä asioita, joita en ole aikoihin tuntenut. Ennen kaikki oli nopeaa. Yhä nopeampaa. Nyt kaikki on hidasta. Ja se tuntuu oikealta. Ymmärrän nyt jotain, jota en halunnut nähdä. Raha ei ole elämä. Menestys ei ole vain työtä. Menestys on, kun voit tuntea. Kun sinulla on aikaa. Kun olet todella läsnä. Olen niin kauan yrittänyt voittaa elämäni, että melkein menetin sen. Kun lähden kotiin, otan puhelimen taskustani. Katson sitä, mutta en avaa sähköposteja. Sen sijaan kirjoitan viestin. Ystävälleni. Vain yksi lause. Onko sinulla aikaa tänään? Sitten lasken puhelimen ja hymyilen kevyesti. Tiedän, ettei elämäni tule heti täydelliseksi, mutta olen tehnyt päätöksen. En aio enää vain juosta. Aion pysähtyä. Aion katsoa. Aion elää. Ja ensimmäistä kertaa tämä tie tuntuu oikealta.